Joka päivä sattuu ja tapahtuu. On hyviä juttuja, mutta on myös vaikeita asioita. Virheitäkin on tehty. Mutta parasta on, että nyt on viimein saatu Suomi nousuun. 140 000 uutta työpaikkaa ja lisää tulee. Hienointa on, että myös nuorille on saatu töitä. Jotain kai on tehty oikeinkin. Mä yritän parhaani mukaan olla kärryillä siitä, mitä ihmiset ajattelevat. Mitkä ovat murheita, mitkä toiveita, ehkä unelmiakin. Millaista Suomea ja maailmaa me oikein haluamme? On mulla itselläkin siitä ajatus. Oikeudenmukainen, kohtuullinen. Sellainen, missä ihmiset voi hyvin, myös henkisesti, ja jossa kaikista pidetään huolta. Ei sitä kaikkea voi eduskunnassa päättää, mutta jotain puitteita siihen voi olla rakentamassa. Mä oon aika kova menemään ja tekemään. Ihmisten pitää päästä paikasta toiseen. Joukkoliikenteellä tai vaikka fillarilla. Enkä mä kyllä autoiluakaan kieltäisi. Mutta biopolttoaineita mä haluan lisää liikenteeseen. Erityisen pahaa tekee, kun lapsilla, nuorilla tai vanhuksilla on vaikeaa. Eivät he pysty itseään puolustamaan. Päättäjien pitää ymmärtää tehdä se, ja tekemistä siinä muuten vielä on. Vapaa-ajalla mä viihdyn luonnossa. Veden äänien kuuntelu tai metsälenkki, ihan parasta. Suomen luonto on aivan upea, emmekä muuten pärjäisi ilman sitä. Mä oon tehnyt näitä hommia jo jonkin aikaa. Rohkenen sanoa, etten ole ihan huonokaan tässä. Töitä teen paljon ja parhaani teen aina.